Katso ympärillesi. Näet sen. Maailmamme on liikkeessä. Se muuttuu yhä nopeammin. Auto ei ole enää vain auto. Se on teillä liikkuva älylaite, joka on yhteydessä ihmisiin ja toisiin laitteisiin. Lapsemme tahtovat kulkea vapaammin, mutta omistaa vähemmän. Ja koko maailman on siirryttävä puhtaampaan tulevaisuuteen. Nopeasti. Myös me Veholla olemme muutosten edessä. Meidän täytyy astua kuljettajan paikalle, kehittää rohkeasti omaa työtämme ja uudistaa koko alaa. Siksi suurten muutosten keskellä olemme päättäneet valita kumppaniksemme alan parhaan pelaajan. Yhdessä voimme tehdä Vehosta kestävän liikkumisen edelläkävijän vuoteen 2025 mennessä. Veho. Liikuttaa kestävästi.